pienenä no ihmisistä. Aina. Pieniä ihmisiä. Venus on täynnä. Tähän vaiheessa alkaa huimata tosi. Tähän menee vauhdilla ylös. Joo, nää tekee muuta joo. Joo, raputtaa puita. Oi, Siitä saunaviikka mukaan. no niin, saunaviiletkin on siitä. Onko siinä nyt? Kato. Oi kauheeta. Jumala. Oi kamalaa. Ja vielä nousee. Nyt on samassa tasolla kuin Lintsi. Joo. Se on nyt unohtunut sulla. Joo. Päästikin alas. Ai kauheeta. No me nyt ensin mennään 400 metriä. Sitten me saatamme mennä vielä siitä ylöspäin, jos lento loppuu. Katsotaan nyt.